Joo, pahoittelut. Mie olin viime viikon niin sanotusti sidoksissa muihin juttuihin, joten mie en nyt päässyt valmistelemaan aikataulun mukaisesti näitä top 10 parhaita ja huonompia videoita, joten ne viivästyy vielä kuukaudella. Helmikuun lopussa ne tuli mitä vaan, niin ne tulee. Joe, PMP on hyvä bändi. Mie tykkään PMPstä loistavasti. Ne aluksi taisi olla tavallaan läppäbändi, ja mie väittäisin, että ne ei osannut laulaa silloin. Siis joo, niillä oli peruspopperin lauluääni ja taidot, mut mie en oikein ylistäisi niiden alkuaikoa kauheasti. Mut kun se läppä vaan kasvoi ja se oli ehkä se tunnelma, mikä toi ihmiset mukaan siihen aluksi. Ja myöhemmin ne oppi laulamaan ja ne toi sitten uudenlaista yleisöä, jotka arvostivat niiden lauluääntä. Mira ja Paula molemmat osa laulaa sekä korkealta, todella kauniisti, että matalata luoden vähän erilaisia viboja kappaleisiin. Ja yleensä molempia ääni kuuluu samoissa biiseissä. Ja minä voisin puhua vaikka PMPstä kuinka kauan, mutta puhutaan nyt Miran soolosta. No, tästä puuttuu ehkä se korkea ääni. Tavallaan ehkä kaipasin sitä, mutta ei se nyt välttämätön ollut. Mutta toisaalta tästä puuttuu myös se Mirran luo, niin se toinen speciality, eli tämä tavallaan tiukka laulaminen, kuten se teki modernistien vieraana. Tää ei oo Mirran niitä kauneimpia kappaleita. Tää ei tuo sen taitoa esiin ja tää on vokaalisesti muutenkin semmoista noin keskitasoa. Mut toisaalta tässä ehkä on kuitenkin näitä soittimia ja tää tausta muuten niin tuo enemmän semmoista synergiaa. Siis me väittäisin, että tässä on tunnelma tärkeämpi kuin itse nämä soittimet ja tää laulu, ääni ja laulutaito. Tää on sit jännä biisi, että tää menee vähän minne sattuu. Tää alkaa tavallaan jonkunlaisen keskustelun. En tiedä, onko se vuoropuhelu, mutta jotain keskustelua käydään. Sitten Mirra muistelikin lapsuuttaan yhtäkkiä, ja yhtäkkiä ollaankin yön rannalla, ja sitten tästä tuli rakkausbiisi. Kuten jo sanoin, niin taustalla ei siis ollut niin väliä, vaan niin kuin sillä tunnelmalla. Ja sanois on ehkä sama juttu, että ei se mitä sanotaan, ei se mitä sanoilla haetaan niin kuin suoraan, mutta se mihin sanat koettaisiin voi johdattaa tunteellisesti, mitä sanotaan ja miten sä reagoit siihen. Sillä on tässä biisissä ehkä väli, ja kyllä, tässä kappaleessa on jokin tunnelma. Jokin. Veden pinnan alla mä laitan sun silmät kiinni, päästän kohti pohjaa. Minä nyt kuitenkin tykkäsin tuosta taustasta. Siinä on semmoista sopivaa voimakkuutta ja tosi paljon synkkyyttä olematta kuitenkaan liian negatiivinen. Siinä on tiettyjä matalia taajuuksia, tässä on tietynlaista hitautta, mutta ei kuitenkaan laahaa, mikä on tosi hyvä juttu. Ja vaikka Mirra itse ei päässyt niinku loistamaan laulutaidoillaan, niin sen ääni sopii soittijoiden kanssa tosi hyvin yhteen. 3+/5. Minä siis sanoin jo, että on tiettyä hapuilua vähän sinne ja tänne. Ja minulla on kyllä teoria, miten tähän saa vähänkään mitään järkeä. Nimittäin tässä on 2 tyyppiä. Ensimmäisessä keessä puhuttiin tyypin 2 näkökulmasta, miten tyyppi 1 on katsellut tyyppi 2 sut pitkään. Ja ne ilmeisesti lähentyy toisiaan ja käy keskustelua ensimmäisessä säkeessä. Toisessa säkeessä puhutaankin tyypin 1 näkökulmasta, mutta puhutaan menneestä. Sen jälkeen taas puhutaan tyypin 2 näkökulmasta, puhutaan tulevasta ja kertsi on ehkä sitten vähän niin kuin nykyaikaa tai sitä tulevaa. Ja mitä tulee kertsiin, niin tää päästään sut kohti pohjaa. Mikä tyyppi 1 tappaa tyypin 2. Tässä kuitenkin viitataan kuolemaan muutenkin kautta biisin. Ei suoraan, mutta vähän etäisesti. Ja sama juttu muusaa videolla. Siinä on paljon
tummuutta, siinä on paljon vedenalaisia juttuja, ikään kuin joku olisi rämpylemässä tai hapulemassa tai ikään kuin hukkumassa. Mutta kun mitä ei vastata suoraan, ja mietin, että tykkääkö me tämmöistä mysteeriratkonasta oikein. Joskus me tykkään kuitenkin, että biisissä on sisältöä ja piilomerkityksiä ja että ne pistää sut miettimään. Mutta mietin, että onko näin kaukaa haettu teoria mitenkään edullinen tämän biisin kannalta. Ja sitten on tämmönen laini kuin... Mä kyllä tiesin, mitä se tummanpunainen tarkoittaa. Jos minun teoria ei pitänyt paikkaansa, niin minä en tiedä, että oliko tuossa äskeisessä lauseessa paljon järkeä. Itse asiassa nyt kun miettii tarkemmin, niin vaikka minun teoria pitäisi paikkaansa, niin minä en tiedä, onko tuossa paljon järkeä. 1+/5. Jos kuolema ja synkkyys oli nämä teemat, mitä täällä haettiin, mihin sanat johdatti, mihin taustakin ehkä johdatti, niin silloin tämä tunnelma on niinku aika onnistunut ja väittäisin, että myös aika hyvä. Mutta jos tämä ei ollut se teema, jos tätä ei haettu ja tämä vaan tuli, niin silloin me väittäisin, että tässä ehkä epäonnistuttiin jossain. Mutta niinku, ei paljon. Minun mielestä tämä on kuitenkin persoonallinen. Tämä ei ole semmoinen... Tämä ei ole samalla persoonallinen, että kuka voi osoittaa siihen, että tosta mä tykkään, mä tiedän mitä mä haluan lisää. Mutta ei tämä ole myöskään semmoinen, mikä niinku unohtaa tai sivuuttaa. Tämä herättää jotenkuten. Joten on tässä jossakin onnistuttu, oli teema onnistunut tai ei. Sanoisin, että 3-5, mikä on pikkasen parempi kuin keskitaso. Minä en arvostellut Paula Vesalan tekilaa, koska se ei ollut kauhean kaksinen. Siis se oli kyllä hyvä poppibiisi, mutta minä ootan jotain isompaa, minä ootan jotain repäisevämpää, minä ootan jotain, mistä voi sanoa jotain. Ja melkein sanoisin tästä kappaleesta samaa, että minä ootan Miran jatkolta enemmän. Nämä molemmat on lahjakkaita ja minä tiedän, että niiltä tulee ehkä jopa klassikkokappaleita hyvältä säkällä, mutta vähintään hyviä kappaleita. Vähintään muutama, todennäköisesti liuta. Riippuu miten kauan ne vielä jatkaa ja kenen kanssa ne tekee yhteistyötä. Mutta tää oli ihan ok alku, 3-5, keskitaso parempi. Mira, ole hyvä, jatka vaan.